No niin, katsotaanpa sitten seuraavaksi hieman Pythonin sisäänrakennettuja tietorakenteita. Meillähän on tuttuna tällainen tietorakenne kuin lista, jolle voisi sijoittaa vaikka kirjaimia. Ja tuossa olisi tällainen pieni 3 alkion lista. Nyt seuraava monimutkaisempi tietorakenne, mikä Pythonissa tulee vastaan, on nimeltään sanakirja. Ja sanakirjarakenteen voisi ajatella erilaisena konstikkaampana tai monipuolisempana listarakenteena. Otetaanpa tämmöinen sanakirja kuin puhelinmuistio. Se luodaan hyvin samaan tapaan kuin lista. Tosin siinä käytetään erilaisia aaltosulkuja, että se erottuu listasta. Ja nyt tänne listalle voisi panna vaikka jonkun henkilön nimeen, pannaanpa vaikka Kalle. Ja nyt tähän nimeen voisi liittää puhelinnumeron. Annetaanpas Kallelle puhelinnumeroksi vaikka joku tämmöinen hauska satunnainen pieni puhelinnumero. Eli olisimme lisänneet puhelinmuistioon, joka on sanakirja, tällaisen alkion Kalle ja liittäneet tähän Kalleen tiedon, joka on hänen puhelinnumeronsa. Tämä nimi Kalle toimii puhelinmuistiossa avaimena ja tämä puhelinnumero 05011 on sitten tähän avaimeen liitetty tieto. No lisätäänpä tänne muutama muukin tieto. Pannaanpa sinne myös Ville ja Villen puhelinnumeroksi vaikka noin. Ja sitten vaikka Heidi ja Heidin puhelinnumeroksi ja pannaanpa vielä vaikka Tiina mukaan ja Tiinan puhelinnumeroksi näin. Nyt olisimme luoneet sanakirjan, jossa on 4 alkiota. Kullakin alkiolla on avain. Avaimet ovat Kalle, Ville, Heidi ja Tiina. Ja kuhunkin avaimeen liittyy tieto, joka on tässä tapauksessa nyt sitten merkkijono. Sinänsä nämä avaimet ja nämä tiedot voivat olla mitä tyyppiä tahansa, mutta tässä puhelinmuistossa ehkä luontevinta on käyttää merkkijonoja myös numeroille, koska muuten tuo väliviivaa ei saisi siihen oikein laitettua mukaan. Eli näin on luotu puhelinmuistio. Ja jos sitten tämän tulostaisi, niin sieltä tulisi tällainen tulostus, joka sisältää kylläkin nuo samat tiedot, mutta ei välttämättä ollenkaan siinä järjestyksessä kuin mitä ne alun perin luotiin. Sanakirjan tiedoilla ei siis ole kiinteää järjestystä, vaan se jotenkin muodostetaan noiden avainten avulla se järjestys näille sanakirjoille. No nyt, mitä hyötyä sanakirjasta on, niin siltä voisi kysyä, että no mikäs puhelinnumero on Heidillä. Kirjoitetaanpa. No, nyt tässä yrittää tämä näppäimistö tehdä omiaan. Ja kirjoitetaan puhelinmuistio ja Heidi. Ja nyt ohjelma palauttaakin tähän Heidiin avaimeen Heidi liittyvän tiedon 020444. Ja näin ollaan saatu pieni puhelinmuistio täällä toimimaan. No, puhelinmuistio on mahdollista myös lisätä uusia tietoja. Ja se tapahtuu hyvin yksinkertaisesti. Kirjoitetaan vain puhelinmuistio ja hakasulkuihin uusi avain. Annaanpas sinne vaikka Maire. Ja sitten tälle annetaan joku tieto. Olisi vaikka 060 ja 777. Näin. Ja nyt meillä olisi uusi puhelinmuistio, jossa olisi tietona myös Mairen tiedot. Puhelinmuistion kokoa voi myös kysyä. Siihen toimii tämä
ennestään tuttu len-funktio, jolle annetaan tietona muuttuja, ja se kertoo, että puhelinmuistiossa on nyt sitten 5 kappaletta näitä tietoja, ja nyt sillä 5 tiedolla voisi sitten lähteä tästä eteenpäin.